Tervetuloa Askolaan! Askola on rohkea, nuorekas ja elinvoimainen kunta. Askolassa voit asua luonnon ääressä, maaseudun keskellä ja kuitenkin lähellä suurempien kaupunkien sykettä. Meillä on rohkeasti panostettu erityisesti lasten ja nuorten opiskeluympäristöihin, jotta tulevaisuus olisi entistäkin valoisampi. Askolan lukion uudet tilat ja Monninkylän uusi liikuntasali, kaikki tukemassa alueen lapsia ja nuoria sekä koko yhteisöä. Askolassa on runsaasti yrittäjyyttä, aktiivisia kyliä, yhteisöllisyyttä ja elämän iloa. Jos haet rauhallista ja luonnontäyteistä elämää upeissa peltomaisemissa, Askolassa voit toteuttaa toiveesi. Meillä voit valita itsellesi omakotitontin kalliolta, metsäisen kujan varrelta taikka peltomaisemista. Tutustu lisää ja liity Askolan yhteisöön. Asetu Askolaan. Koko elämäksi.